Heippa tirallal hei! Mä nyt saatan spämmiä näitä videoita, koska mulla on ihan hirveä halu tehdä näitä. En tiedä. Anteeksi. Mut mä en yhtä tiedä, miksi mulla on halu tehdä näitä. Mutta siis kuitenkin haluan tehdä. Ja mulla on nyt tullut tänne aika paljon. Tässä oli 2 kamerapyyntöä, mutta mä en kerennyt. Tässä äänet. Niin mä en kerennyt katsoa niitä, että ketä ne oli. Mä vaan painoin ja lähdin pois. Joten katsotaan, onko ne siellä vielä. Sitten mun pitää katsoa vielä yksi artbook. Ja oikeesti mä aina säikähän, jos tuohon mun ikkunaan tulee joku raketti, koska... Raketti? Siis pamahtaa joku. Mutta siis joo. Ai niin, mä en avaa tätä vielä. Tätä näin. Koska mä en halua. Niin, kaveripyynnöt. Anteeksi, mä en muista laittaa äänettömälle tätä kännykkää. Mutta siis sieltä tulee viestiä jotain pahoittelut. Okei. No kyllä mä voin teidät hyväksyä säkepippi. Tsekataan vielä. Okay, no kyllä mä voin sut hyväksyä. Joo, nyt vähän lägää ja niin. Sitten mun pitää... Eli siis tässä on pesu lumisade 12, se on Zadke, 15 level ja VIP. Hyvää uutta vuotta, jos mun upea tyyli. Annetaan nimmukka. Jee, lumi tuli onliin. Jee. Ihanaa. Vai. Jee. Oho. Tuossa kyllä räjähti semmonen kauhea. Varmaan meiltä. Hetkinen, mihin mä menen. Artbookkeihin. Okei. Sitten lähetetään viestiä. Pieni hetki. Eli joo, en chattelit kovin paljon. Laitan vaan moi. Ja sitten se vastasi, että heips. Sitten mä laitan sille, että teitkö sen artin. Oho, nyt kyllä pamahti. Ja toi oli meiltä. Tai niinku meidän pihalta. Ja anteeksi, jos mun ääni ei kuulu. Ja näin. Me voidaan nyt tehdä lokkiin. Ja oikeesti mulla on ihan hirveä kamma. Minä se on kamma, mutta siis halu tehdä siis halu tehdä näitä Ei, mä menen ihan, mulla menee oikeesti senat sakasi. Siis mulla on halu tehdä noita lokkeja, mutta mulla ei ole vaatteita mistä tehdä. Tai no, oikeastaan mulla on tähän sivuun nyt niinku semmoinen määrä. Ja mä oikeesti tästä vuodesta haluan kiittää Liisa-kissa 233, koska se on ostanut ihan hirveän monesti mun toikantyöksi. Joten yeah. Elikkä joo, menkää tykkäilemään mun logeista. Niitä on nyt 141 VIP-luukkeja ainakin plus. Sitten niitä outoja luukkeja ja ehkä vähän muitakin. Mut siis joo. Arvostan. Jos me ette tykkäile ja saisin paljon famea, koska mulla on säästöpossussakin nyt aika paljon. Joo, ihan perusluuka. Ärsyttää, kun tulee rakettia, mutta niissä ei kuulu sitä pamausta. Se olisi just paljon hienointa siinä. En tiedä, ootteko te samaa mieltä, mutta mun mielestä se on ihan hieno, kun kuuluu se pam ääni. Oho. Oottakas mä tsekkaan äkkiä. Joo, mun pikkuveli ja iskä ampuu tossa ihan mun alhaalla, kun mä oon siis yläkerrassa. Ja sitten tuolla pihalla mä näen, kun ne ampuu tuossa alhaalla, niin siksi kuuluu noita pam-ääniä, joten älkää ihmetelkö tai pelätkö.
Ja anteeksi, jos mun käsi niinku vilahtaa tosta jotenkin. Olen hyvin pahoillani, jos se vilahtaa. Oi, tuolla oli hieno vihreä raketti. Joo. Ja mä pahoittelen, jos mä en ole vielä kerännyt piirtää kaikkia tyyppejä, koska niitä on ihan hirveästi ja mä oon vasta... No mä en voi nyt sitä katsoa, mutta siis on ihan hirveästi aika vähän silleen piirtänyt. Mä oon piirtänyt itteen, sit mä oon piirtänyt kaverikuvan, niinku silleen lumisade mä. Sitten, tai niinku omppu. Sitten ompun, eli lumisateen, sateen. Joo, anteeksi, mä kurkin välillä tonne pihalle. Ampun. Sitten Isaac, Fani 30 ja Helka 34, eli mä oon tehnyt vasta 5, jos mua ei lasketa. Ottakaa sitten, mä taas kurkin. Koska se on niin jännä näköistä. Mä menen varmaan itse kohta pihalle, mutta mä menen varmaan 12. Ui, tuolta tulee raketteja, tai ne on semmoisia valoja, jotka menee, mutta ne ei niin kupaa maahan. Voin näyttää. Pahoittelut, mutta ne loppu just. Ja anteeksi mä nyt. Mutta jos tässä jossakin tulee semmoisia raketteja, niin mä voin oikeasti näyttele. Ja sitten meillä oli semmoinen punainen savuraketti, tai mä en tiedä mikä se oli, mutta mun iskä piti sitä vaan, ja siinä niin loisti se valo ihan hirveän paljon. Mä luulin aluksi, että nyt on kyllä tulipalo, mutta ei ollut, kun mä kävin sitä katsomassa. Se oli ihan oikeasti siisti näköistä. Nyt tuolla meni. Mä oikeasti näytän teille mielelläni, jos tässä menee jotakin hienoja raketteja, koska ne on ihan tosi hienoja. Ja nyt tuosta katsotaan näkyykö. Siinä oli semmoisia raketteja. Siis ne valot, jotka meni, niin ne on tosi siistejä, mutta niistä pitäisi vaan kuulua ääni ja pamahtaa. Mutta ihan hienoja. Anteeksi, mä siirtelen tätä kameraa, mutta kun mä haluan näyttää teille. Oikeesti mä varmaan menen ihan kotipihalle. Ja sitten mä teen niinku tänä uutena vuotena niinku paljon videoita. Mutta joo. Mä en oikein tee tässä videossa nyt mitään, joten... Ai niin joo. Mä vielä näytän mun säästöpussun. Täällä on täällä on näin paljon jo. 3273 fame. Mä säästän. Varmaan avaan tän aamulla. Maybe not. So yeah. Mä menen nyt pihalle, joten mä teen sitten sen jälkeen vielä videon, joten heippa.